Mitä huomenna tapahtuu? Heräämme kello 5. Vedämme kahvia ja lähdemme ajamaan Ouluun, missä meillä on keikka. Mä en tiedä miksi mä oon täällä. Vitun ryyppyjenki tässä. Noniin, kello on 5 aamulla. Linnut laulaa. Hirveästi ei liiku muita autoja. Kohta pitäisi lähteä kohti Oulua. Kello 14 on load in ja 17.30 pitäisi alkaa soittaa. Katsotaan mitä tästä tulee. Allekirjoittanut teki semmosen pienen virheen, eli siis bändireeneessä, että mä nappasin tämä korvamonitorin lähettimen pyölläni mukaan. Onko se äsken meni vielä päälle? Hyvin pelittää. Täytyy kyllä sanoa, että kun toi korvamonitorointi ei mulle ole entuudesta sinänsä niin tuttuu soittamisen puolesta, niin vaikka mä oon kuullut hirveästi hyvää siitä, niin ei se kyllä tee yhtään niin oikeutta se, että mitä kaveri kertoo siihen, mitä vertaa siihen oikeasti käyttöön. Mä oon tottunut siis käyttää ihan putkivahvareita, analogivehkeitä ja nyt vedetään kokonaan digitaalisella korvamonitoroinnilla. Ei niistä voi puhua samana päivänäkään siitä määrästä omaa tekemistä, mitä kuulee näiden kanssa, kun vertaa siihen, että on joku kulma tossa lattialla ja toivoo, että siitä tulee riittävästi hönkää. Teknologia on ihmeellistä. Vassalaukus toi saateli Salmeen mulla, niin muuta kuin huikkaa siitä. Dokumentoidaan moottorimarssi Ouluun ja pikahyökkäys BS Metal Festivalille ja sen jälkeen ei kuvatakaan enää. Sen jälkeen menee filmi poikki sekä kamera. Filmi poikki monella tapaa. Vähintään yhdellä. Joku heräis vähän vuoteen aamuun. Joo. Mitä on siinä? Rengas. Kyllä sulkee renkaat. Mä tiedä. Ei oo pudonne. No. Se on hyvä nyt kun ei tarvis käydä missään, niin kaikki huoltsikat Joo. nyt perään Joo. Näin. Tästä tämmöstä B-rolli. No niin, maksettu mainos, Good Day of Sorrow. Seuratkaa jotain Instasta. Better you owe me a beer. Kohta saavutaan Seinäjoelle. Mikä fiilis tähän mennessä? Syfilis. Noniin, se on hyvä. Näihin kuviin näin. About puolet menty ja puolet jäljellä. Kyllä tää tästä pikkuhiljaa. Noniin. Kaikki on hengissä, kaikki on tallella. Oulu, we are coming. Kamera on tällä puolella. Noniin. Hei. Ouluun saavuttu. Kaikki ehjänä, kaikki paikalla. Poikalla, mutta ei läsnä. Ei, kukaan meistä ei ole läsnä. En ole ollut läsnä 1000 vuoteen. Autos. Oli aika aikainen herätys. Sumet tulille. Hetkinen. Mutta hetken Frostihan soittaa tuolla toisella puolella, Joo. eikö näin ole? Juu, pikkulava tai blacklava. Silloin toinen ovi on sitten, että mitä kautta työ sitten roudaatte. Joo, Kaikki, eikä tuolta puolelta. Niin Joo, me ei katsottu, että onko se auki se ovi, me vaan jättiin siihen Ollilla. mutta... No Kristo, oliko sulla niitä tarroisia autossa? Mitä Otsa leikkas? No, se on jossain ne paljon useita jobista. Ja kun mä olisin näihin kansiin heittänyt
Sillä että löydetään sitten. Joo, se olisi ihan hyvä. Yes. Kohta keikalla. Ja sen jälkeen uunot lomaille. Wow. Se on semmoinen homma, että se on viimeisen biisin aika. Me ollaan Deathropi, me tultiin Mikkelistä. Jaha, huomenta täältä Oulun Nallikarilta. Mä oon lähdössä nyt tästä kohti kotia. Ja koko edellinen keikkapäivä meni aika silleen vauhdikkaasti siitä, kun päästiin sitten sinne paikan päälle ja laittaa tavaroja pystyyn. Jengi oli mukavasti. Oli riittävästi porukkaa, eikä porukka nyrkytteli päätä ja oli hyvä meininki. Ekasi. Käytiin sitten kattoo vielä illan pari viimeistä bändiä ja siitä sitten meidän jälkeenkin pari mitäs muuta? Järjestäjille iso kiitos. Homma toimi. Kaikki oli ystävällisiä. Tekniikka pelasi. Soundasi tosi hyvältä. Ihan tosi hyvältä omiin korviin. Soundasi hyvältä yleisöön. Ja toki me oltiin vähän etuoikeutetussa asemassa sillä lailla, että kun oltiin ensimmäinen bändi, niin saatiin ihan tosi rauhassa tsekkailtua balanssit kuntoon jo ennen keikkaa. Ja kaikki meitä seuraavat bändit sitten tietysti joutuu vaihtamaan kamat ja katsoo linjatsekit ja katsoo sitten ehkä soundcheckin, jos hyvällä tuurilla aikaa irtos. Niin sitten semmoisessa puolen tunnin 3 vartin ajassa. Ja aika tautsia hiukan sitten myös venähti. Mikä on ihan luonnollista, kun on monta bändiä yhdessä illassa. Sillä ei voi minkään. Kaikki tämä niin kuin hyvinkin tee se itse meiningillä, niin tää on ihan mahtavaa, että tämmöstä on. Oispa enemmänkin. Tulen mielellään uudelleen, jos vähän fiksummalla varoitusajalla, kun aamu 5 herätys ja kohti Oulua. Pojat jäi vielä nukkuu. Mä hyppään kohta bussiin ja jatkaa himaa. Ei mitään.
Ylsikosken katu.